eläkeläiset on käyneet täällä niin majoittumassa meidän hotelleissa ja kylpylöissä, kuin sitten tehneet ihan ostosmatkailua, joka on ollut niin kuin tosi tärkeä elinvoimatekijä meidän niin kuin yrityksille. Mutta nyt sitten tietysti jo koronan aikana niin se matkailu on selkeästi vähentynyt ja käytännössä raja on ollut kiinni, eli sitä ei ole tässä viime aikoina edes tapahtunut. Ja nyt tietysti se sama jatkuu. No niin, se on. Tässä onkin minun perhe. Se on valtiojohdon sota, ja siihen tavallisilla ihmisillä siellä on mitään sanottavaa. Mutta vujattomat ihmiset. Ne joutuu tietysti hyväksymään sen, että mitä päätetään. Ja, niin. Ei minua oikeastaan venäläisiä kohtaa siitä huolimatta ole. Kyllähän kaikkia voidaan nyt kuvitella, mutta en mä usko, että siinä on mitään. Tämä on vähän hankala valtio kuitenkin niille. Sitä on yritetty muutaman kerran. Like an atmosphere of anxiety, and also I try to take it away when it's possible.